Se ikiaikainen kysymys. Kumpi menee lujempaa? Crosskart-auto vai alppihiihtäjä? Tähän saadaan vastaus tänään, nimittäin ollaan viritetty pujottelurata tuohon Levi etuliitteelle. Mikko Hirvonen hyppää crosskart-auton rattiin ja sen jälkeen lennätetään Poutiaisen Tanja huipulle ja katsotaan, tuleeko Tanja nopeampaa radan alas kuin mitä Mikko kiertää crosskart-autolla tämän radan. It's gonna be different and two completely different kind of sports as well, so honestly I don't have a clue how it's gonna end up, but I'm sure it's gonna be interesting. Now I'm still relaxed, you know. Slalom helmet on, boots on, that's okay. But let's see then when I have the rally helmet. That's different. I've never done slalom before, ever in my life. And the feeling is? It's nervous, very, very nervous. Näin sanoo rallin MM-sarjassa ajamme Mikko Hirvonen, että vauhti hirvittää. Mitä veikkaat? Riittikö oma panos tänään voittoon? No koitin ainakin tuossa lopussa heittäytyä, että jos se yhtään auttaisi. Ja niin kuin sanoin Tanjallekin, niin kyllä sen verran sitten tuossa loppureidistä kun menin muutaman portin suoraan tuossa lopussa, niin mulla ehkä riskataan joka tapauksessa. Mutta voin sanoa kyllä samaa, että kyllä muakin vähän vauhti hirvittää. Että on tottunut tulee alamäkeen, mutta tossa kun lähdettiin tulee alamäkeen, niin kyllä se jalka oli aika kovasti siinä jarrupolkimella, vaikka kaverit sanoo, että kaasua vaan. Pistitkö 100 lasissa? Ei tainnut olla 100 lasissa, mutta tuohon hyppyriin meni 100 lasissa ja taisin päästä vähän ilumaan. Herra siunaa. Hyvät naiset ja herrat, miten kävi kisassa? No oli kyllä tosi tiukka kisa, mutta kyllä nyt tänään ei saanut Mikko toista voittoa. Että Tanja voitti 8.72, oli nopeampi aika. Elikkä tänään Tanja Poutiainen nopeampana, Mikko Hirvonen hyvänä kakkosena, mutta voitti kuitenkin tämän päivän crosskart-kilpailun ja samoin voitti myös päivän funny car ajokilpailun, jossa oli ihan suvereeni. Hyvät naiset ja herrat, Tanja Poutiainen sekä Mikko Hirvonen. Ottakaa kerran aplodit!